Näistä kaikista moduleista, mitä on tässä puhuttu, niin on hyvä saada raporttia, että mitä on tapahtunut missäkin. Niin teillä on käytössä tosi laajasti raportointityökalu, niin minkä näköisiä raportteja te sieltä ja kuinka paljon raportteja te otatte ulos? No meillä on varmaan yli 60 erilaista raporttia. Se on erittäin helppo tehdä räätälöinen raportti niin kuin tarpeiden mukaan. Meillä on niin kuin automaattiraportointia, tulee kerran viikossa tai kerran kuukaudessa tai sitten jos tarvitaan. Eli esimerkiksi niin kuin vasteajat ja nämä, niin kuin puhutaan vartiointihommasta, että miten nopeasti vartija on vastaanottanut hälytykset ja milloin vartija on ollut paikalla ja näin. Ja noissa asennustehtävissä, niin siellä on joku oma raportointi, mitä te suoritatte, niin kerroksä siitä asentajien raportoinnista? Joo, se on todella tärkeä työkalu meille niin kuin laskutuksen puolella. Me nähdään tarkalleen se aika, milloin asentajat on ollut kohteessa suorittamassa asennusta ja me päästään siitä niin suoraan laskuttaa sitten. Ei jää tunteja laskuttamatta. Teillä Ecofleet on tosi laajassa käytössä ja 20 vuotta ollut käytössä, niin ilmeisesti olette ihan tyytyväisiäkin. Joo, kyllä ihan hyvin. Ja tämähän on muuttunut ihan valtavasti tämä Ecofleet niiltä ajoilta. Ja muuttuu koko ajan, että tulee uusia moduuleja. Että sillä tavalla se on iso osa meidän toimintaa tällä hetkellä. Kiitos. Kiitos.